Sukella aivan uusiin vedenalaisiin seikkailuihin ja löydä suosikkiystäväsi Ariel, Pärsky ja Sebastian. Nyt voit päästä mukaan tähän iloa tulvivaan mereen. Tapaat heidän uudet ystävänsä ja koet näiden viehättävien tarinoiden taian. Voit nähdä ne ainoastaan videolla pieni merenneitosarjana. Oi, siitä tulee ihanaa, Pärsky! Pikku Valas. Ariel tuo kotiin pilkun, musiikkia rakastavan Valaan poikasen. Tulee minua äidiksi. Sitä et ole. Mutta pian kaikilla on mielettömän hauskaa. Ja sitten... Se on iso merihevonen. Hyppää myrskyn villin merihevosen selkään ja seikkailu saa vauhtia. Se oli menoa. Lähde Arielin matkaan uusiin vedenalaisiin seikkailuihin näillä kahdella videolla pieni merenneitosarjasta. Voit nyt sukeltaa milloin haluat Arielin kanssa. Pieni merenneito Walt Disney -kotivideona. Peten paras ystävä on lohikäärme nimeltään Elliot. Joskus Elliot on näkymätön. Joskus uskomaton. Joskus taas pitelemätön. Mutta aina kun Pete on pulassa, Elliot tulee apuun. Tässä seikkailussa nuori poika ja rakastettava vallaton. Lämmin sydäminen lohikäärme puhaltavat hieman hehkua kohtaamiensa ihmisten elämään. Walt Disneyn klassikko Pete ja lohikäärme.